Loistavaa keskiviikkoa ja tervetuloa uuden jakson pariin. Tänä aiheena on Kulkaa porno. Tervetuloa Messi. Öö, Vieraan meillä on seksuaalisuuteen ja porno erikoistunut toimittaja ja tietokirjailija Ina Mikkola. Lämpimästi tervetuloa. Kiitos. Öö, Haluatko vielä tähän alkuun lyhyesti Ina kertoa, että kuka sä oot ja miksi sä oot täällä tänään? Joo, eli toimittajan ammattina, ammattissahan voi erikoistua eri aloihin. Voi olla vaikka politiikan toimittaja, urheilutoimittaja. Mä oon nyt valinnut pornon ja seksuaalisuuden. Laistavaa. ja Ja tota, äh, mä sanoisin, että mä oon Suomen johtava pornotoimittaja. Ja mä oon tehnyt muun muassa tällaisen dokumenttisarjan Inasydän porno, jossa mä oon kulkenut ympäri maailmaa. Jenkeistä, Japani, Etelä-Afrikkaa, Brasiliaan, Suomeen. Ja tutkinut silleen porno-teollisuutta aika laajasti ja myös siihen kulttuuriin, että miten se kulttuuri vaikuttaa pornoa ja seksuaalisuuteen. Sitten mä oon kirjoittanut tämän sen tietokirjan nimeltään Runkkarin käsikirja, kasvata pornolukutaitoasi ja seksuaalista älykkyysosamäärääsi. Ja sitten mulla löytyy myös semmoinen podcast kuin Runkkarin ystäväkirja, jossa sit puhutaan erilaisten tunnettujen tyyppien kanssa seksuaalisuudesta ja runkkaamisesta. Siellä on tosi eri vieraita, niin kuin Benjamin Peltosesta, Riku Rantalaan, ja Maria Veitolasta Tintseen, että niin kuin tosi laajasti. Loistavaa, eli jos aihe jää kiinnostamaan lisää, niin sitten sieltä, sieltä tsekkailee. Tota, Ina ja mun lisäksi meillä on täällä myös Poikienpohjelman asiantuntija Mikko, tervetuloa. Thank you, thank you. Ja muistutuksena myös, että kaikki liven katsojat, niin sinne voi myös, että meille kulkaa chattiin kysymyksiä, niin me täältä niitä, niihin vastaillaan. Mutta sitten ei muuta kuin hypätään suoraan asiaan. Öö, Ekanomeen on ehkä hyvä nyt tota, varmistaa, että on kaikki samalla sivulla ja vähän miettiä sitä, että mitä se porno oikein on. Olisiko teillä heittää jotain määritelmää? No, täällä itse asiassa täällä mun kirjassa, niin yksi eka asia, mitä pohditaan, on just tämä pornon määritelmä. Ja yksi mun mielestä ihan semmoinen hauska ajatusleikki on se, että jos sanoo tällaisen lauseen, että meillä kaikilla on varmaan joku käsitys siitä, mitä porno on, ja sitten se on jo aika hyvä, se on varmaan pornoa. Mutta sit, kun me tarkennetaan tätä, niin liittyy tietenkin erilaisiin määritelmiin, että et esimerkiksi vaikka Suomessa elokuvatarkastamo määrittää, niin kun sen itse asiassa tarkalleen menee, niin näin, se, mä näin se määritelmä, että sellainen aineisto, jossa ihmisiä käsitellään vain ja ainoastaan seksuaalisina olentoina. Okay. Tämä on sitten se semmoinen matsku, mihin laitetaan nimenomaan vielä ikäraja, K18, ja se luokitellaan pornoksi. Mutta sitten me ehkä kaikki tiedetään se, että, että jos me lähdetään katsoa pornoa toisaalta sellaisen määritelmän kautta, että kaikki, jolle voi runkata, on pornoa. Mm. Niin siinä mielessähän niin kun se, että sä katsot jotain hottis Instagram-kuvaa, niin se voi olla sulle pornoa. Tai sä katot musavideoa, joka on tosi eroottinen, niin se voi olla sulle pornoa. Siinä se porno määritelmä onkin vähän häilyvä. Ja sitten ehkä pakko antaa vielä yksi, yksi ehkä loistavin esimerkki, mikä löytyy just täältä Suomesta. Meidän yksi kuuluisin taiteilija, suomalainen taiteilija, on Tomo Finland, joka mm, teki hyvä. tällaisia... Niin kuin, homoeroottisia kuvia, missä on sellaiset lihaksikkaat miehet ja niissä on iso muna niin kuin esillä. Ja tota, siinä aikana, kun hän teki ne, niin se oli siis laitonta, homoseksuaalisuus mm. oli laitonta. Öö, ja, ja se oli niin kuin tosi kiellettyä ja jotain, ja todellakin runkkumateriaalia ja pornoa. Mutta sitten näinä aikoina, kun me ollaan vapauduttu öö, niin kuin tässä yhteiskunnassa ja me ihmisoikeudet on paremmalla tolalla, niin sitten me ollaan tämä samat niin kuin homma painettu postimerkkeihin ja pussilakanoihin mm. taiteena. Kyllä. Eli, eli sitten myös välillä tämä taiteen ja pornon määritelmä on häilyvä, ja sitten se voi olla sitä kumpaakin samaan aikaan. Joo. Että että on ehkä lopulta jopa vähän monimutkaisempi kysymys, että mm. mitä porno on, mutta mut silti, silti se saakin olla niin kuin jokaisen öö, ja sitten se on välillä ihan lakiteknisesti määriteltävissä, ja sitten se on myös aina kulttuurisidonnaista. Koska joissain maissahan porno on täysin laitonta. Mm. Jopa se, että näkyy vaan vähän jotain ihoa, on pornoa ja se on laitonta. Eli, eli tavallaan niin kuin, tässä on aika laaja skaala, kun mennään vielä Suomen sisältä maailmalle. Joo. Ö, eli tästä voidaan varmaan huomata se, että, että vaikka meillä ehkä monella on sellainen kuva, että, että sitä oikeaa pornoa on vaan joku tota, niin kuin oikea penetraatio video, missä on niin kuin semmoista kunnon niin kuin, Tavallaan mitä me ollaan usein ajateltu, että oikeata mm. niin oikeasti näin ei ole. Eli meillä ei ole mitään oikeaa tietynlaista pornoa, vai mitä? Niin, tai sellaista, niin kuin yhtä ehkä selkeää mm. määritelmää. Ja sitten just se, että me, meillä monella tulee mieleen just se niin kuin netistä etitty lyhyt videoklippi, mm. jos jynkytetään menemään. Mutta sitten pitää muistaa, että meillä on myös eri muotoja. Meillä on Kyllä. sarjakuvia, meillä on lehtiä, meillä on audio, eli ää, niin kuin äänimuodossa, sitten meillä on myös pelimuodossa. Mä oon esimerkiksi itse pelannut VR-pornoa, niin virtuaalitodellisuuspornoa. Jos esimerkiksi mulla oli siis enis siinä pornovideossa ja mä hässin sellaista tota, kuin niinku, Se oli esimerkiksi ihan tosi erilainen kokemus mm. kuin sitten, että mä luen jotain mangasarjasta tai katon jynkkyä tuolta videolta. Että sekin on niinku, ihan hauskakin muistaa, että kaikkea muotoa löytyy. Yep. <laughs> ja tämä voi ehkä olla myös hyvä silleen muistaa, että, että sitä on myös muuta kuin sitä niin normivideoa. Että, että sitä voi ihan rauhassa tutkia, että mikä on niin kuin se itselle sopivin ja mitä itse mitä haluaa. Jos ja näistä haluaa. ikärajoista vielä ehkä oleellinen pointti on myös se, että, että nämä luokitukset on vähän erilaisia, että tähän videomuotoiseen niin kuin pornoon, joka, jonka myös pornon tekijät itse luokittelee pornoksi, ovat tehneet pornoksi, niin se on K18, äh, mutta sitten esimerkiksi lehdet, äh, on, on niin kuin, jos on pornolehde, niin siinä on alempi ikäraja. Ja sitten audiossa ei, ei usein ole mitään ikärajaa. Ja, ja sitten, sitten voi myös paljastaa sellaisen tausta, taustatekijän esimerkiksi Ina-sydän pornosarjasta, jossa kuitenkin mä oon niin kuin seteissä, missä kuvataan pornoa, mutta mm -hmm. se on silti K-16 se sarja, koska mm -hmm. se on journalismia, se on dokumentaarista televisio, mutta siinäkin meidän pitää tehdä semmoinen rajaus, että jos siinä olisi näytetty paljon penetraatiota, eli sitä mm -hmm. vaikka, että penis menee pilluun, niin sitten se olisi pitänyt tehdä K-18, eli sitä on vähän jouduttu sensuroimaan aina sarjaa, jotta okay. se saadaan näyttää siinä K-16-kategoriassa. Eli, eli tavallaan tällaisiakin venk venkuloita voi liittyä tähän niin juttu, Ja sitten tietenkin niin tärkeää on tähän väliin myös todeta se, että vaikka näissä on ikärajat, Mm. niin kukaanhan ei rankaise sua siitä, että jos sä olet alaikäinen ja katsot pornoa, niin sä et joudu vankilaan siitä. Eli, eli tavallaan se on, se on silleen myös tässä tärkeää muistaa, että, että kyseessä ei ole ihan samanlainen sitten kuitenkaan ikäraja-asia kuin mm. kun jossain muissa asioissa. Joo. Ja toi on ehkä hyvä just muistaa, että, että vaikka tavallaan siinä on se ikäraja 18, niin se ei silti tarkoita, että, että sä joudut pulaan, jos sä katsot sitä alaikäisenä, mikä sitten ehkä on myös hyvä siinä kannalla, että, että sit jos siellä näkee jotain, mikä, mikä ei tunnu niin kuin, tuntuu, että toi ei nyt häiritseen tai muuta, niin sit siitä saa sanoa ja siitä on niin parempi, että sä puhut siitä vaikka vanhempien tai jonkun muun ihmisen kanssa, vaikka, vaikka siinä nyt on se ikäraja K18, koska aika varmasti suuri osa meistä on katsonut pornoa aleikäisenä. Kyllä. Sitä ei pidä pelätä. Ja jo. vähän sama kuin monet pelit, on, niissä on ikärajat myös tai ihan perusleffat niin monesti silti niin kun niitä vähän rikotaan ja mm -hmm. katsotaan ja näin. Ja, ja mä en niin kun missään nimessä kannusta rikkoa näitä, näitä asioita, mutta sitten samaan aikaan mä olen realisti ja ymmärrän, miten me ihmiset käyttäydytään. Itse on todellakin katsonut alaikäisenä pornoa ja, ja se on ollut ihan hyvä kokemus, mutta sitten just se, että, että tota, se voi olla myös, niin kun, että jos sä et ole valmis sille, että se on mm -hmm. ihan syystä se ikäraja siitä, että varsinkin kun sä oot nuori ihminen, ja saat vielä sille, etsit seksuaalisuutta, se, niin me kaikki jätetään koko meidän elämä. Mm. Mutta tavallaan, että siinä vaiheessa se voi olla vain liikaa niin sanotusti se materiaali, että se on ihan hyvä, että siinä on se. Mutta samaan aikaan me ollaan tosi eri kehitysvaiheissa, että niinku, jos ajatellaan, että me vaikka kaikki kolme tässä vertailtaisiin toisiamme, tiedättekö mm. 15-vuotiaana mm. tai 20-vuotiaana tai 25-vuotiaana, meillä on ihan eri käsitys niinku, meidän seksuaalisuudesta, Nyt. jolloin noin on aina vähän myös semmoinen, niinku, että me ei olla kaikki samanlaisia. Äh, mutta mun sanoit myös hyvän, hyvän, jutun just tuosta, että kaikki kehitetään eri tahtiin ja, ja tavallaan tutkitaan sitä omaa seksuaalisuutta, äh, niin tähän väliin on myös hyvä muistuttaa siitä, että kenenkään ei ole pakko katsoa pornoa. Äh, ja erityisesti, että jos sitä pornoa näytetään muille tai sitä jaetaan jonnekin ryhmiin tai muihin, niin siihen aina tarvitaan kaikkien suostumus, että sitä pornoa näytetään. Eli, eli muistetaan, että kellekään ei saa pornoa myöskään näyttää ilman, ilman että siihen on suostumus ja lupa. Joo, ja ton voi miettiä niin kuin omalta kohdalta myös niin, että miltä itsestä tuntuisi, jos sulle näytettäisiin yhtään mitään sellaista, mitä sä et halua, tai mi mistä, mistä voisi tulla semmoinen ikävä reaktio, että tavallaan toi on tosi, koska toi on just se, mitä tapahtuu, porno leviää niin WhatsApp-ryhmissä mm. ja Snapissa ja muualla, niin kuin, että se voi olla se eka kerta, mistä se tulee, mutta siin, siinäkin niin kuin on, että vaikka se voisi olla vähän semmoinen läppä, että mm -hmm. kato mitä mä löysin, tää, niin siinä olisi tosi tärkeä muistaa, että sille, sille joka se videon saa, niin se voikin olla, niin kuin, vaikka se voisi olla maailman siiste juttu, niin se voi myös olla vähän järkyttävä juttu, että sitä, sitä ei voi tietää. Ja siksi toi on niin kuin tosi tärkeä pointti, että, että pitää kysyä lupa. että hei, jos sä oot silleen, että nyt olisi niin siistiä, niin kysy eka sieltä kaverilta, että hei, mm -hmm. onko ok, että lähettäisin sulle tällaisen clipin. Ja kun sen kerran pistää joku liikenteeseen, niin se helposti lähtee siitä sitten leviämään koko kaveripiiri. Että vaikka sä voit omalle kaveri, joka on sitä maailman juttu, juttu, että mm -hmm. nyt katsotaan yhdessä tämä pieni klippi, niin se kyllä saattaa helposti sitä välitunneen näkyä. Mm -hmm. Vaikka se jossain ihan muussa ympäristössä säästää leviä ympäristöä. Siitä kohti miettiä, että mm -hmm. kannattaako sitä nyt ehkä niin. oikeasti jakaa kauhean paljon. Niin ja sitten esimerkiksi kouluympäristö on semmoinen, missä näin helposti tapahtuu, mm -hmm. mutta sitten tavallaan sekin voi olla vähän silleen, että koulussa no eihän siellä nyt vaan opiskella, kaikki siellä tutustuu mm -hmm. toisiinsa näin, mutta sitten se voi myös olla semmoinen, että jos ihminen ajattelee, että he on nyt tullut kouluun, opiskelee ja toisaalta joo, kevyesti viettää aikaa kavereiden kanssa ja yhtäkkiä sitten tuleekin joku pornon katselukerho, mm -hmm. niin se voi olla sille vaan väärä tai sille sokeraava ympäristö tai jotenkin silleen kiusallinen. Yep. Perustakaa siis kerhot syövän ihan sitä varten, hyvä, eikä sinne koulupäivitunnu. Niin no niin. Et sit kun alkaa läksyt kyrsiin, niin to... tuntuu <lustus> Runku... siihen. Kun... läksyt kyrsiin, esiin kyrsiin. <lustus> no niin, <lustus> tästä, <lustus> tästä oikein monen virallinen kannanotto asiaa. Loistavaa. Öö, hei, tutta, voitaisiin seuraavaksi vähän miettiä sitä, että, että mitä tulisi ottaa huomioon, kun sitä pornoa katsoo, öö, koska siinä on kuitenkin muutama juttuja, mitä on, mitä on tärkeää huomioida. Öö, Ekana ehkä on tärkeä muistaa se, että usein porno ei ole aitoa. Eli porno on tavallaan viihdettä samalla lailla kuin ö, monet muut leffat ja sarjat ja, ja moni muukin niin kuin, tavallaan semmoinen media, mitä me kuulutetaan, niin on tehty viihden mielessä eikä kertomaan niin kuin, mitään totisia tarinoita, niin samalla lailla myös porno voi olla siis epäaitoa. Öm, se on ehkä hyvä pitää mielessä, koska mulla on vähän semmoinen ajatus, että musta että se saattaa toimia aika monille, Sellaisena niin sanottuna seksiopetuksena ja vähän sellaisena esimerkkinä, että näin pitää toimia nyt sängyssä ja tällaisten seksin pitää olla. Öö, onko tämä totta? Voiko pornoa käyttää tota, seksiopetuksena? No ehkä jos lähdetään tästä epäaito jutusta tai tästä seksiopetusjutusta, niin se vastaus ei ole hirveän mustavalkoinen. Et hmm. voi sanoa, että kyllä ja ei. Et samaan aikaan kun porno on nimenomaan tehty viihteeksi, sitä on aina niin kuin leikattu, editoitu ja, ja sit se, sitä on näytelty, sitä on, sitä on käsikirjoitettu, niin sitten samaan aikaan voi olla sellaisia pornovideoita, mitkä on ihan, ihan oikea seksitilanne, ja se on kuvattu sellaisena, sitä ei ole vaikka edes leikattu, ja siinä on vaikka jopa pariskunta, jotka on seurustellut pitkään. Et pitää myös muistaa se, että siellä on paljon eri variaatioja ja mutta silti tavallaan se on aina kuitenkin jonkinlainen, jos puhutaan tästä videomuotoisesta pornosta, niin kuvaustilanne, ja siinäkin on silti, aina leikattu, että vaikka se olisi, että nyt kamera päälle hässitään ja loppu, niin mm. siinä on silti, me ei nähä sitä keskustelua ennen ja jälkeen. Et se on siinä mielessä just nimenomaan aina jonkinlainen rakennelma siitä. Kyllä. Ja sitten, että jos puhutaan tästä, niinku, että voiko sitä käyttää niinku, seksin, seksiin tavallaan opetteluna, niin, ö, niin kriittisesti kyllä, mutta pitää just tiedostaa se, että, että varsinkin jos ajatellaan tällaista valtavirta-amerikkalaista niinku, mainstream- Tota, jynkkyä, niin yksi semmoinen vähän niin kuin kliseinen pornokuvasto juttu on vaikka se, että tota, tällaisessa heteropornossa, että mies ottaa sen peniksen pois sieltä tota pil pillusta, siinä ei ole ollut vaikka kortsua, ja sitten jynkyttää vielä menee ja sitten laukee naisen naamalle. Niin tavallaan näin voi toki tehdä siis ihan tosielämässä, mutta mä väitän, että se määrä paljon tätä pornosta tapahtuu, niin sitä ei tässä niin kuin tosielämässä tapahdu tuolla makuuhuoneessa. Et yleensä se on niin, että siinä peniksessä on kortsu ja sitten se menee sinne kortsuun se sperma. Tai sitten jos se otetaan sieltä ulos se penis, niin sitten se on tyyliin vaikka jossain lakanalla tai maalla se sperma. Mutta se, että se tulee niin kuin naamaan, niin on sitten vähän niin kuin, ei niin tyypillinen tilanne. Eli sit tavallaan ei kannata ehkä luoda sellaista kuvaa, että hei, koska tässä pornos aina lauetaan muiden naamalle, niin näin varmaan sit pitää tehdä tai näin tehdään tosielämässä. Jäilään kerran voit tehdä niin, mutta se, mut, mut, se on, mut siinä pitää ehkä muistaa, että se on että amerikkalainen kulttuuri on show-kulttuuri. Mm. Ja kun sä mietit, että sulla on, että mikä on hyvä loppu tälle videolle, niin sehän on aika näyttävä loppu videolle. Mm. Ja siksi se on siinä pornossa. Mutta se ei välttämättä just tosi tosielämässä samalla tavalla. Sitten toisaalta se, että et jos, jos puhutaan siitä, että et siellä pornomaailmassa porno filmissä voi olla joku semmoinen vaikka, öö, niin kuin, vaikka fetissi juttu tai joku vaikka sellainen, että sua öljytään siellä tai joku BDSM-juttu, että sut on vaikka sidottu johonkin tai näin, niin ne voi olla sellaisia, että, että kun sä katsot niitä, niin sä voit olla sellainen, että Aa, voisiko toi mua kiinnostaa, eli se, hmm. et, ennen kuin sä kokeilet, niin sä voit fiilistellä sen pornon kautta, että voisiko toi olla jotain, mm. mistä mä tykkään? Ja sitten sä voisit ehkä siitä toisaalta ihan katsoa malliakin, että hei, että okei, okay, noi tekee noin, niin ehkä mä voin jotain tästä kokeilla. Mut sitten se ehkä kaikessa vaan on tärkeää muistaa, että sitten kun ollaan siellä makuuhuoneessa tai missä nyt ikinä hässitäänkään yhden tai useamman ihmisen kanssa, niin siinä pitää yhdessä keskustella läpi mm. ne asiat ja, ja olla suostumus kaikkeen ja niin kun, ö, tunnustella sitä, että mikä sinus, sinussa ja toisessa tuntuu hyvältä. Että et si, sitä tavallaan ei pidä unohtaa, mm -hmm. Ö, olit inspiroitunut sit millä tasolla siitä pornosta? Öö, joo, musta että sanoit tosi hyvin, kun sä määrittelit sitä pornoa, niin siellä oli jotenkin, että et porno on et materiaali, missä niinku pääosassa on se, niinku, se seksi tai se niinku, henkilö niinku, kiihottamana. Mm -hmm. öö, niin siinä ehkä myös just hyvin kuuluu se, että, että tavallaan siinä seksissä ei näytetä sitä, että, että sitä ennen on keskusteltu tai sen jälkeen on keskusteltu, mikä sit taas on hyvä muistaa, että sit kun harrastaa niinku, oikeasti mm -hmm. seksiä, niin sit se on tosi tärkeä osa sitä. Um, joo. Ja sitten se mun mielestä myös hyvin just sanoit sitä, että, että tavallaan ää, porno voi myös olla niinku tärkeä ja turvallinen tapa tutkista omaa seksuaalisuutta, että, että mistä itse tykkää ja mistä ei tykkää ja kenen kanssa haluaa harrastaa seksiä tai haluaako. Ja, ja se voi tavallaan myös pitää silleen, että sieltä voisit saada sitä, että mikä tuntuu hyvältä ja mitä mm. ehkä haluaisi testata. Ja ehkä vielä tärkeä, niin kuin just, mikä liittyy tähän keskusteluun, näin, että monet sellaiset pornosaidit, jotka on niin kuin tuottaa erityisesti vaikka sellaista niin sanottua kinkympää materiaalia, jossa vaikka on sellaista niin kuin, tosi rajuukamaa, mm. että esimerkiksi niin kuin, näyttää, että kuristetaan jotain tai just äh, piiskataan jotain tai käytetään jopa jotain sähköjuttuja tai näin, mikä näyttää siis tosi niin kuin, kivulialta ja se voi näyttää myös, että hei, tuossa harjoitetaan niin väkivaltaa. Niin sit siinä pitää muistaa, että siinä ei, useimmiten näissä ei harjoiteta väkivaltaa, koska mm. väkivaltaa on jotain, mihin ei ole suostumusta. Ö, mutta sitten taas kivun tuottaminen voi joillekin tuottaa nautintoa. Ja näissä usein videoissa on nimenomaan käyty tosi tarkka keskustelu sitä ennen niistä rajoista. Eli ne pornonäyttelijät on keskustellut, että mitä sille, siinä saa tehdä, ne tietää etukäteen, että mikä, mikä siinä on kuvio ja niillä on turvasanat. Että esimerkiksi jos ne haluaa keskeyttää sen tilanteen, niin ne, ne on sopinut vaikka, että se turvasana vaikka noin, ja sitten ne sanoo sen. Ja nämä on myös niitä asioita, että, että se ei siitä videosta meille näy, ja se on hmm. hyvä muistaa, että se ei ole niin, että sä voit mennä jonkun ihmisen kanssa läiskiä sitä vaan perseelle ja kuristaa sitä kysymättä niin kuin siitä, että onko hmm. tämä este ja juttu. Sitten jos se on teidän juttu, ja te olette sitten ja asettanut ne rajat, ja teette sen turvallisesti, niin sitten se on fine, ja sitten nämä videot voi toimia siihen niin kuin inspiraationa. Yeah. Ja tota, näin, mutta että siellä, se on hyvä muistaa, mikä kuuluu tähän tärkeään käsitteeseen, minkä olen lanseerannut, pornolukutaito. Siihen, että ymmärtää, että kun sä katot pornoa, niin siellä on paljon muuta siellä taustalla ennen kuin se pornovideo on valmis. Että pitää ymmärtää että tavallaan, miten se tehdään, mitä, mitä prosesseja siihen liittyy, siihen tekemiseen. Öö, ja tämä on sam vähän verrattavissa, kun me op kouluissa opetetaan medialukutaitoa, että opetellaan sitä, että miten uutiset ja elokuvat tehdään, mi mm -hmm. mikä on se kaikki prosessi siinä taustalla. Tuo Reiks kommentoi, että on tullut mietitty, että kuka pitää sitä mä vähänkään kiihoittamaan, mä en näe sitä. Mm -hmm. Se on nimenomaan se, että kun se näkyy, että et siis pornossa on, on esimerkiksi tosi kummallisia asentoja. Ja ne asennot on siellä sen takia, että asiat näkyy. Et me kyllä. nähdään se penetraatio, kyllä, me kyllä. nähdään sukuelimiä ja me nähdään hyvin just niin loppu sillä, että kun mä lentää, niin sitten on helppo sanoa, että video loppuu tähän, koska kyllä. nyt on mällit ulkona ja sitten Jeet, on seksi Se on, niinku, se on niinku vähän kuin muissakin leffoissa, on niinku niitä ihan leffoista kutsutaan, että elokuvan kliimaksi eli loppu. Niin se on jotenkin niin huvittava, että pornossa se on usein tehty tälleen näkyvästi, ja sitä, sen takiahan myös on vaikka yleistynyt jossain, jossain määrin tosi paljon vaikka sellaiset niin kuin, ö, niin kuin pillullisten ihmisten squirtausvideot. Mm -hmm. Eli siinä tavallaan niin kuin, tulee sieltä pillusta ejakulaatio. Ja nekin voi olla osa täysin niin kuin, feikkejä tai, tai sitten täysin oikeita. Mutta myös sekin on hyvä muistaa, että myös jopa nämä spermamällin lentämiset on joskus niin kuin, feikkejä. Eli siinä mm -hmm. saattaa käyttää feikkimälliä, niin kuin, että nekään ei ole välttämättä niin silleen... Boh! Niinku isoja, mitä, mitä antaa, antaa aina noin videot olettaa. Ja sitten ehkä, ehkä myös sellainen kanssa hyvä muistaa, että välillä noi, noissa videoissa saattaa tulla sellainen harha, esimerkiksi, että muna pysyy kovana hemmetin kauan, mm. tai että se on aina vaan siinä valmiina ja tenässä. Mutta mä oon esimerkiksi itse ollut sellaisissa pornokuvauksissa seuraamassa, missä tota, öö, Siinä sellaiset miehet jyystää ja sitten yhtäkkiä niin ne ei jaksa, siis ne jaksaa jaksa enää, muna on vähän lörpähtänyt ja ne otti niin sanotun välirunkkaustauon. Eli sitten otetaan kamerat hetkeksi pois, niin siinä runkkailee näin ja sitten kun ne on munat on taas kova, sitten ne jatkaa. Mutta tähän me ei nähdä siinä videolla, vaan se okay. näyttää, että ei tossa ne vaan... Hassi, kuin mitkäkin adonikset niin kuin. Mm -hmm. ja sitten taas tämä meidän tosielämämme on välillä haastavampaa se muna ei pysy aina pystyssä niin paljon tai, tai sitten voi jännittää ja bla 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 tai sitten taas joku naisen valmiustila niin, niin se ei välttämättä ole näin vaan märkänä se pillu siinä mm -hmm. vaan se vaatii niin kuin vähän lämmittelyä tai semmoista työtä, mutta sitten taas toi vielä kun tuossa kysymys on, että kuka pitää tätä kiihottavana niin voi kuulkaas me ihmiset pidämme niin kuin vaikka ja mitä kiihottavana, mm -hmm. että tavallaan et, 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 se on just tärkeä muistaa mun mielestä yleisesti aina, että vaikka sä et jostain pidä, niin joku muu voi siitä pitää. Ja, ja tavallaan mä oon myös ollut esimerkiksi pieruporno-kuvauksissa, mikä mm. aina niin kuin mua edelleen, kun mä olin siellä, mua huvitti se ja nauratti. Ja samaan aikaan mä mietin, että jos mä täällä nyt nauran, niin loukkaaks mä tässä näitä ihmisiä, koska he tekevät tätä tosissaan. Eli mm. myös se, että ihmiset pieree teput toisiaan vasten ja sitä kuvataan. Se on joillekin pornoa, se on joillekin kiihottavaa, vaikka toisille se on huvittavaa. Että nämä kiihottamisen muodot kyllä varjoi niinku hyvin paljon. Ja, ja se on myös fine nauraa niinku joillekin asioille, mutta siinä on ehkä tärkeintä muistaa se, että olis, on sit aina kuitenkin lopulta tärkeää kunnioittaa niitä muiden niinku mieltymyksiä. Tuo heti kysymyksiä, että mistä pornosta juttuja ruokkiksee <coughs> Niin, no se on olla aika sama, että siellä ei niinku jutella välttämättä yhtään siitä pornon tekemisestä, mm. vaan jutella ihan muusta, että hei, mitä sun tota. Mitä sun tota, poikaystävälle kuuluu, tai, tai ootko, onko sulla vielä se koira, tai mm -hmm. itse asiassa tällaisia ne onkin usein, että et sekin niin kuin välillä, välillä tota, ajatellaan, että nämä porno, pornostarat tai jotain ihan ihmeellisiä tyyppejä, onko ne tässä todellisuudessa, mutta ihan normi-ihmisiä hekin on ja juttelee mm -hmm. ihan samoista asioista, että tavallaan. Paitsi varmaan Suomen pornossa kukaan ei sano yhtään mitään, niin. että kaikki on <laughs> piivassa vaan. Niin. Kyllä. Joo, mutta on ehkä just hyvä muistaa just näin, että, että nekin on ihan oikeita niin normaaleja ihmisiä, Kyllä. ja, että se on heidän työ ja, ja vaikka se, se on tavallaan myös niin näyttelemistä ja se on niinku heille roolisuoritus olla Kyllä. siinä. Äh, että ei heidän kävältä, niin sitten tavallaan henkilökohtainen seksi, mitä ei kuvata, niin ei varmasti näytä samalta kuin miltä se porno ja tällä, että, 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 se on niin hyvä muistaa, että porno on oikeasti vaan suurilta osin myös tota, viihdettä, varsinkin just tämmöinen amerikkalainen tota, tuotettu yep. porno, mitä me Usein ja sitten toisaalta nykyään myös se, että sitten on myös vaikka nimenomaan vaikka jotain pariskuntia, jotka tekee työkseen yhdessä pornoa. Eli, eli heille se on myös vähän semmoinen niinku parisuhteen jatke ja ilmaisu, ja voi olla tapa tavallaan tienata. Mutta sitten siinä, siinä ei ole sellaista samaa tuotantokoneistoa, kuin sitten tässä tavallaan ammatti-ammattipornossa. Ja sitten niinku se vaikuttaa myös tietenkin paljon siihen, että miltä se sisältö näyttää. Hmm. Sitten meidän... Niinku... Pornossa aika paljon, öö, varsinkin just tämmöisestä valtavirta pornossa, niin tosi paljon esineellistetään naisia ja miehiä. Eli tavallaan siinä on ideana, että, että heidän kehot näyttää nyt jotenkin tosi kuumilta ja sitten siinä harastaa seksiä. Öö, mitä mieltä sä oot tästä? Onko tämä väärin? No se on tavallaan, mä ajattelisin näin, että jos ajatellaan nimenomaan tätä vi vid video muotoa, visuaalista muotoa, niin senhän, senhän tarkoitus on nimenomaan sen visuaalisuuden kautta kiihottaa. Mm. Se on tavallaan ihan ymmärrettävääkin ja, ja ok, että, että, me vähän niin kuin esineellistetään ne kehot. Eli että siinä ne kehot on pääosassa ja ne on hottiksi ja ne kehot. Mutta sitten taas pitää myös niin kuin muistaa se, että, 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 jälleen kerran se on yksi pornon muoto. Että mm. tavallaan on, on se pornon, Pornon muoto mediana on niin laaja, että joissain videoissa keskitytään enemmän paljon muuhunkin. Siinä, mm. siinä niin kuin keskiössä ei ole vaan tavallaan se kehollisuus, vaan siinä voi olla sellaista niin kuin sen kuvakerronnan kautta enemmän vaikka sellaista aistillisuutta, missä korostuu muut asiat kuin vaan se keho. Siinä voi olla kokonainen juoni ja tarina öö, niin kuin läsnä, missä missä niin kuin rakennetaan sitä vaikka yhteyttä niiden hahmojen välille. Mm. Ja sitten myös tässä NS-esineellistämisessä, niin niin siinä on myös se, että, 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 että okei, okay, näkyykö vaikka henkilön päätä ollenkaan? On aika paljon sellaisia videoita, missä esimerkiksi mies on lähinnä niin kuin penis, mm -hmm. ja siinä ei näy mitään muuta, ja sitten se nainen näkyy siitä. Ja sitten on tosi paljon sellaisia, missä ei näy kummankaan päätä. Mm -hmm. Niin ne on kyllä tosi tietenkin NS-esineellistäviä, koska mm -hmm. siinä on vaan se, se keho. Mutta sitten jälleen kerran, mitä sitten, koska mm -hmm. jos sä kiihotut siitä, kehollisuudesta ja siitä hässimisestä, niin sitten se on ihan fine. Mutta jälleen kerran pitää, pitää sitten taas tosielämässä muistaa, että tässä me ollaan monimutkaisempia. Tässä todellisuudessa me ei olla vaan meidän kehot, vaan meillä on meidän mieli, meillä on meidän persona, meillä on meidän tunteet. Öö, meidän pitää kommunikoida näistä asioista, ja me, me, me voidaan tuntea iloa ja kipua ja surua ja nautintoa. Että et tavallaan se... se jos sä et kohtelet tässä elämässä ihmistä kuin esinettä, niin siitä ei hyvä seuraa. Mm. Mutta se on ihan fine, jos sä katsot pornoa ja ajattelet, että noin on vain kehoja ja nyt runkku mm. meninkin menemään. Kyllä. Tästä päästään se porno et, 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 yeah. Jos pornoa pitää oppivälineenä, että näin ihmisten väiset suhteet toimii, mm. niin sitten ollaan ongelmissa. Ja aletaan, aletaan esineellistä. Kyllä. Kyllä. Ja onhan ihan se myös ihan fine, että jos sä nyt ajattelet, että sä hässit jotain ihmistä, ja sä katsot, että ai vitsi on vaikka hottis vartalo, mm. niin kyllähän sä siinäkin katot vaan sitä pintaa ja sekin on fine, mm. mutta sä ehkä katot myös muita asioita, mutta kyl niinku, kyl kyllä mä ainakin näen, että et tavallaan ä, ei, me, ei me voida myöskään jotenkin olla, olla silleen, tavallaan, ä, silleen yksipuolisen kriittisiä sitä NS-esineellistämistä mm. mm. kohtaan, että se pitää tiedostaa, että siinä on omat, omat haasteensa, jos sä katot sitä yksipuolisesti, mutta mm. sitten Just se, että se on myös ihan ok ja, ja fine. Ja sitten taas jälleen kerran, että jos me mietitään vaikka jotain Instagramia mediana, joka pohjaa lähinnä kuviin ja sellaiseen hottisposeeraukseen, niin siinähän me tehdään sitä samaa Jep. tavalla. että me katsotaan, että ai kivoja kehoja tai kivoja tyyppejä paikkoja. Jep, kyllä. Kiitos chatti, että olette mukana. Kyllä. Kuinka todellista, että jos on työskennellyt pornoteollisuudessa, erityisesti kameroiden edessä, niin se vaikuttaisi tulevaisuudessa DUUNin saamiseen? Tämä varmasti riippuu tosi paljon niin kuin siitä, että, että mitä työtä sä sitten jatkossa tekisit mm -hmm. tai, tai niin kuin just mistä maasta sä oot, kuinka, kuinka tunnettu sä oot ollut siinä asiassa. pornoahan on niin paljon ja niitä tekijöitä on niin paljon että, että tota, ja, ja myös niin kuin usein nimimerkeillä. Eli voi olla niin, että jos saisit nyt Joskus tehnyt joku pari pornoklippiä ja sä et ole mikään feimityyppi ja sä oot ollut siellä nimimerkillä. Susta ei ole välttämättä edes näkynyt kasvoja tai vaikka oliskin. Niin sitten jos kukaan ei sitten tee eikä mainda ja jos näin, niin sitten mitä sitten. Hmm. Mutta sitten jos sä oot olla niin supersuosittu pornotähti, jonka kaikki tietää, niin sitten sit siinä voi olla se, että sä oot niin kun, tavallaan niin profiloitunut siihen, että sitten joihinkin duuneihin jotkut voi ajatella, että no sä et nyt ole hyvä. Hmm. Ja sit, tää sitten tämä on kulttuurisidonnaista, Esimerkiksi Suomessa mehän suhtaudutaan. Ja vähän liberaalimmin näihin teemoihin, kuin sitten taas näissä maissa, jossa mm -hmm. porno on kielletty. Että kyllä voidaan silloin ajatella, että jos porno on kielletty jossain maassa, ja sä olisit jotenkin siellä käynyt ilme, että sä oot sitä tehnyt, niin sitten sä todennäköisesti sun työnsaanti siellä on vaikeaa. Mm -hmm. Mutta se, tää on tosi, tästähän ei ole mitään niinku yksiseletteistä niinku missään nimessä vastausta. Ja mä veikkaan, että se voi aina kuittaa sen, että ai kiva sä oot nähnyt mun videon, niin <laughs> kyllä. sä et etsinyt mun mm -hmm. videon myös. Kyllä, et, kyllä. Et niinku... Joo, ja se ei missään nimessä esimerkiksi ole mikään, öö, se ei on mikään tällainen, tai siis se ei oikeuta esimerkiksi syrjimään ketään mm -hmm. työnhaussa öö, niin kuin missään nimessä. Että jos tämmöinen kävisi vaikka ilmi, jossa on haastattelu, niin ei, ei se ole ok, että se työnantaja olisi silleen, että koska sä oot tehnyt pornoa, niin sä et saa tulla tänne töihin. Mm -hmm. Varsinkin jos tämä sanotaan, koska se on sitten kuitenkin niin kuin myös työtä, se on seksityötä tietyssä muodossa, ja, ja se on ihan... Niin kun, niissä maissa, missä sitä on nimenomaan laillista tehdä, niin se on ihan laillista tehdä kuin mitä tahansa muutakin työtä. Ja mä veikkaan, että on tullut ehkä a, toi ajatus ajalta, mm. jolloin esimerkiksi oli VHS-pornoa, mm. mistä tuotettiin vain ainoastaan niin kuin iso budjetilla ja pienissä Kyllä. piireissä. Ja sitten kaikki, jotka pornoa katsoo, on nähnyt sen mm. sama, ne samat kolme videota, mitä on kierrossa. Kyllä. Niin sitten se voi, ehkä tulla mainetta. Kyllä. Mm -hmm. Ja. onhan siis, ei sitä voi kieltää, että edelleen niin seksityö muodossa, tai jos toisessa, mistä porno näyttelyys, että uh, tekeminen on yksi osa sitä, niin se on niin kuin edelleen tietenkin stigmatisoitua ja leimattua. Mm -hmm, että se, ja, se, ja, siitä me ei olla vielä päästy. Niin kuin, että vaikka, vaikka mä ajattelen niin, että se nyt on siinä mielessä, että pitäisi olla duuni muiden joukossa, niin se ei ehkä ihan vielä ole se yleis, ajattelu. Yeah. Mutta sitten yksi, ei liity suoraan porno mutta mielestäni ihan hauska, hauska, kun haastattelin tällaista seksityöntekijää, joka niin myy siis seksipalveluita, niin hän esimerkiksi sanoi, että hän aiemmin teki töitä niin hoitoalalla ja kokee, mm. että näissä on paljon samaa näissä aloissa, että kun hän hoiti vanhuksia, niin hän on siinä kontaktissa ihmisten kanssa, pitää tulla toimeen ja sitten kun hän tekee sitä seksityötä, niin siinäkin hän hän tulee, niin kuin on ihmisten kanttokontekstissa ja näin, ja koki ne niin kuin hyödyllisiksi. Kyllä. Niin vähän samalla tavalla voi ajatella, että siinä niin kuin pornosta on voinut oppia jotain asioita, mistä, missä olisi ollut itse asiassa etuakin jossain muissa duuneissa. Hmm. Sitten, tuolla tuli MP Only Fans. Kyllä. Otetaanko ottaa. he tähän myös koppia? Öö, voidaan ottaa, voidaan keskustella siitä kanssa vähän myöhemmin lisää, jo. kun puhutaan lisää maksullisesta pornosta. Voidaan itse tähän väliin puhua vähän paineista, koska ne ehkä liittyy tuohon meidän aikaisempaan hmm. juttuun, eli siihen esineellistymiseen. Koska mä veikkaan, että aika moni, äh, varmasti niin mimmit, kuin, kun jatkatkin, niin ottaa paineita pornosta. Äh, musta, että esimerkiksi jätkille iso juttu on äh, se oman peniksen koko ja sen toimivuus. Ähm, Kyllä. Pitääkö ottaa paineita pornosta? Jos sä näet pornossa se on ihan jäätävän ison peniksen, niin pitääkö, pitääkö se olla silleen, että vitsi, kun mulla ei ole öö, Siis missään nimessä ei, koska... Tota, öö... Siis sehän on niin kuin valitettava, että koko meidän yhteiskunta, nyt ei puhuta vaan pornosta, vaan puhutaan kaikesta mediasta, sosiaalisesta mediasta etenkin ja myös perinteisestä mediasta, niin, niin kuin kaikki eri median muodot, valtamedia, tota, some ja porno, kaikki luo kaikille sukupuolille ulkonäköön liittyen. Ja, ja tota, ö, ne liittyy siihen, että millainen sun iho on, onko se jotenkin virheetön ja onko sulla selluliittiä. Öö, onko sun tukka täydellinen, onko sulla isot huulet, öö, onko sun genitaalit jotenkin täydelliset, mitä se ikinä sitten tarkoittaakaan, just on se sitten pillupenis tai jotain siltä väliltä. Ja, ja näihin liittyy kaikkia suuria, suuria paineita. Ja, ja sitten tota, sen takia, varsinkin jos ajatellaan sitä sun niin kun tota penistä, niin, niin siinä ehkä tärkeintä olisi ymmärtää, että, että jälleen kerran, että, että pornossa usein Totta kai se näyttävin asia on se, että se penis on vähän iso, mm -hmm. koska sitten se on taas se visuaalinen muoto ja halutaan, että se on jotenkin näyttävää. Kyllä. Niin, niin sitten, ja varsinkin jos vali, katsoo sieltä vaan niitä jotenkin, mitä ekana tulee silmille ja taas sitä niin kuin valtavirtakamaa, niin siinä voi tulla sellainen vähän harhainen käsitys, että okei, noin on aika isoja aina nuo penikset. Sitten siellä myös voi olla sitä, että sitä penistä on vaikka pumpattu penispumpuleen eteen. Siellä on voitu vetää vaikka jotain Viagraa, että se niin kuin, pysyy tosiaan tänässä se muna. Ja sitten kuten aiemmin sanoin, niin siellä voi olla, että siellä on ollut mitkä on leikattu pois, ja näyttää siltä, että se pysyy niinku vahvana, se muna siinä seisomassa koko ajan, ja jynkytetään menemään. Öö, että et niinku tavallaan pitää muistaa ehkä se ympäristö, öö, jotta sit voi hälventää niitä paineita. Ja sitten toisaalta pornossa mahtavaa on se, että tutkit niin sitten niinku penistä, pillua, tai tissejä, peppuja, vatsaa, reisiä, mitä tahansa niin, niin tota, porno on oikeastaan ainut median muoto, missä sä voit nimenomaan laillisesti tirkistellä eri kehoja. Ö, eli sä voit myös ihan etsiä sieltä vaikka sellaisen peniksen, joka sullakin on. Mm. Ja tavallaan olla se, että hei, itse asiassa tuolla on niin kuin penis kuin mulla. Mm. Ja wow, aika hieno juttu. Että et sitten niin sieltä kyllä löyt kun vaan kaivat ja löydät, niin löytyy vaikka mitä römpsää ja penistä. Että tota, ö, et se voi olla sit itse asiassa aika voimaannuttavaakin. Mm. Vähän samalla tavalla, jos ajatellaan, että sulla on Instagram, ja jos sä seuraat siellä vaan sellaisia siloteltuja fittikehoja, niin sulla tulee aika erilainen kuva kehosta, jossa seuraatkin sellaisia kehopositiivisuustilejä, Juhun. mihin ihmiset postaa sellaisia erilaisia vartaloita, joita ei ole siloteltu. Sä voit tämän saman kuratoinnin tehdä myös pornossa. Eli, eli tavallaan etsi tietoisesti sieltä monipuolista kehonkuvaa. Öö, äläkä vaan sitä siloteltu, jos on siis se tunne, että se aiheuttaa sulle paineita. Jos ei, niin sitten kato sitä siloteltua kamaa, whatever. Mutta kyllä kyl se on semmoinen niinku, tota, asia, mikä vaatii kanssasi tiedostamista. Mm -hmm. Ja mun täytyy sanoa, että esimerkiksi vaikka just joku selluliitti, no mitä nyt enemmän on ehkä naiskehossa yleensä tyypillisesti, on taas sellainen, mikä on tosi usein siloteltu Instagramista, mutta sitten pornossa se usein näkyy, koska se on liikkeessä se mm -hmm. keho. Niin siellä ei niinku jaksata fotaroida sitä niinku niin paljon, että, että tavallaan siellä ei vähän hyllyisi. Öö, mutta toki sitten valita myös sellaisia näyttelyjä, jotka on tosi muutteja ja, ja siloteltuja niin kuin jo valmiiksi, että tavallaan sulla on digissä olevat, olevat niin kuin kehot. Mutta, mutta koska tosiaan sitä pornoa on niin pirusti tuolla, mm. niin sieltä löytyy kaikki kehot sen kuin vaan etsii. Kyllä. Ja, ja samassa myös siis ää, ei pelkästään kehot, vaan myös kaikki seksuaalisuudet. Kyllä. Mm -hmm. et, et porno, niin kuin, jos haluaa voimaantusta kautta, niin, niin sun tapas seksuaalisuutta todennäköisesti löytyy pornosta. Kyllä. Ja, ja, se tapa niin kuin joko myötä elää siinä, että niin kuin maissa, jossa on tosi tiukat seksuaalilainsäädännöt tai, tai stigmat erilaiselle seksuaalisuudelle, niin, niin, sä voit toteuttaa itseäsi kuitenkin pornon kautta. Tai sitten löytää tapoja, tapoja tota, niin löytää vaikka oma yhteisö sieltä tai, tai jotain muut vastaavaa. Just näin. Ja etenkin niin kuin ihan Suomessakin, jos sä, sä oot jollain pikkupaikkakunnalla vaikka ainut homo tai lesbo, niin se voi olla niin kuin mahtavaa, että sä pornon kautta pääset mm -hmm. tutustua siihen omaan seksuaalisuuteen, saat sieltä jotain. Ja jälleen kerran taas muistaen, että sekään ei ole ainut sun seksuaalisuuden muodon ulo, uh, ulo, uloke, Että, että tavallaan niin kuin ihan sama, mikä sun seksuaalinen suuntautuminen on, mutta tavallaan se on, se on, se on niin kuin si, siinä mielessä vähän sit eri tavalla tärkeää, toisaalta. Joo, ehkä, ehkä tässäkin just korostuu se, että et on tärkeää muistaa, että, että porno on ihan järjetön määrä ja sitä on kaikenlaista, että se ei ole vaan sitä, mitä meille siihen etusivulle syötetään, just sitä tiloiteltuu tota, ison tuotannon... Ja ison tuotannon tota, isolta tuotannolta tulevaa, vaan että sitä on oikeasti kaiken näköistä ja sieltä löytyy varmasti kaikkia kehoja ja seksuaalisuuksia vaikka mitä. Eli, eli sitä saa ja kannattaa tutkia ja löytää sieltä, että mikä on se, mikä tuntuu parhaalta. Ja pitää tässäkin muistaa että tämä vähän niin kuin algoritmihomma, että no noihan vähän samalla tavalla kuin YouTube, Insta, TikTok, mikä tahansa some, niin kun sä katot sieltä tiettyä kamaa, se alkaa suositella sulle sitä. Mm. Niin helposti varsinkin, jos kuluttaa noita pornotubesivustoja, niin siinä käy vähän se sama helposti, että sä katsot siellä jotain yhtä, niin sitten se vaan suostelee sulle niitä. Mm. Ja sitten unohtuu jopa se, että hei, näiden tubesivustojen lisäksi on paljon muitakin pornosaitteja, mm. jossa on sitten paljon moni monipuolisempi valikoima. Että, et tavallaan se, se, mitä meille nimenomaan aina syötetään, niin on vain yksi, yksi, kulma internetistä. Kyllä. Ö, eli voidaan nyt vähän niin kuin tästä kaikesta tälleen todeta, että tärkeintä on se, että on sitä pornomedialukutaitoa. Eli osaa, osaa sieltä tunnistaa, että, että se kaikki ei ole aitoa ja se on niinku viihdettä ja se on näyteltyä ja muuta. Ja sitten se aina, että kun sulla on joku tunne jostakin, niin mm. pohdi mistä se tulee. Joo. Tavallaan, että mikä on vaikuttanut siihen, siihen sun tunteeseen taustalla. Ja just se, että, että ehkä vielä niinku kiteytettynä äh, niinku se, että... että äh, että siihen pornolukutaitoon kuuluu, mä luen täältä kirjasta suoraan, koska mm. tää on niin kuin näin, että pornolukutaitoon kuuluu pornon ymmärtäminen osana laajempaa yhteiskunnallista, kulttuurista, taloudellista ja poliittista kontekstia. Eli toisin sanoen ymmärrys siitä, että porno on osa isompaa kokonaisuutta. Mm. Ja tämä on aika isosti sanottu, mutta se on myös näin. Yeah. Että tota, jep. Kyllä. Öm, No mitä sitten jos huomaa, että siitä pornon katsomisesta alkaa tulee ongelma? Mistä sen tunnistaa, että siitä alkaa tulla ongelma? No oikeastaan, niin kuin, jos vertaa, että mistä tahansa asiasta, puhutaan sitten pelaamisesta, syömisestä, röökaamisesta, alkoholista. Tavallaan siinä vaiheessa, kun joku alkaa hallitsemaan sun elämää niin mm. paljon, että se alkaa vaikuttaa negatiivisesti ja häiritsevästi muihin sun elämän osa-alueisiin. Eli esimerkiksi, että, että, että tota, sä et vaikka nukut tarpeeksi, kun sä katot niin paljon jynkkyä ja, mm. ja runkkaa. Tai että sun, sun niin tyyli muna on riekaleena, kun sä oot runkannut niin paljon ja kattanut pornoa. Tai sitten se, että sä huomaatkin jotenkin sellaista turtuneisuutta, että mikään ei tunnukaan enää miltään. Tai sitten, että se vaikuttaa vaikka johonkin ihmissuhteisiin negatiivisesti. Mm. Öö, ja, ja se, että sulla on niin, kuin niin pakottava tarve kuluttaa sitä, että, että se, niin kuin, sä oot ihan silleen, että ää, voinko olla ilman et sitten puhua ehkä siitä, että nyt on joku haaste tässä hallussa. Meidän tota niin, tuo ohjaaja pyytää toistamaan, mitä sä voit. Ilmeisesti suuttui niin hyvät setit, että, että mm. niin, se pornovukutaito. taito. E, miten mm. porno pitää niin ymmärtää? Niin heitätkö uudestaan, koska voi kybä kautta kybä. Hybä. Aivan. Eli, tota, mm... Pornolukutaitoon kuuluu pornon ymmärtäminen osana laajempaa yhteiskunnallista, kulttuurista, taloudellista ja poliittista kontekstia, eli toisin sanoen ymmärrys siitä, että porno on osa isompaa kokonaisuutta. Ja sitten tietenkin siihen kuuluu vielä se, että et pornolukutaitoon liittyy ymmärrys siitä, miten kaikin eri tavoin pornoa tehdään, kuinka monipuolisesti erilaista pornoa on tarjolla ja millaisesta alasta kokonaisuutena on kyse. Erittäin hyvin, hyvin Kiitos. kirjoitettu. Kiitos tästä. seuraavaksi otan tämmönen vähän niin kuin selkeä kysymys. Mä haluan siihen myös selkeän vastauksen. Saako pornoa katsoa parisuhteessa? No, yleensä kyllä, tai niin kuin, että, että tota, se, ei, se on ehkä myös hyvä niin kuin ymmärtää, että välillä saattaa edelleen olla sellaista vähän ihmeellistä ajattelua siitä, että Pornoa vaan noloille runkkarisinkuille. Niin kuin, tai, tai tyyli, että sä katsot pornoa vaan siksi, kun ei käy flaksi mm. tyyppisesti. Tai jos sä oot parisuhteessa, niin sitten teillä menee siinä suhteessa joku huonosti, kun pitää sitä pornoa katsoa. Niin mm. nämä on tavallaan ajatuksia, jotka on mustavalkoisia ja yksipuolisia ja typistää meidän niin kuin seksuaalisuuden niin kuin aika rajatuksi asiaksi. jos lähdetään ensinnäkin siitä... Et jokaisen meidän seksuaalisuus on meidän, niin kun, lopulta pitää olla meidän omissa käsissämme ja mm. meidän omalla vastuullamme. Ja se saa olla myös täysin yksityistä, henkilökohtaista ja omaa. Ja siihen liittyy useimmiten masturbointi, runkkaus, itsetyydytys, sooloseksi. Ja siihen liittyy pornon katsominen. Mm, niin, niin tota, se on ehkä ihan tervettäkin, että sä välillä olet itsesi kanssa vaan. Etkä siinä parisuhteessa ainoastaan harrasta seksiä sen sun kumppanin kanssa, vaan että sulla on myös niitä omia hetkiä. Ei Sehän ole on... pakko, mutta se on ihan järkevää. Hmm. Se on sitä seksuaalista, siis itse, itse tuntemusta ja seksuaalisen hmm. ihmisen kasvua. Kyllä. Sä tutustut siihen, mikä tulee toimii. Kyllä. Joo. Ja sitten tavallaan myös ihan tämmöisiä asioita, että jos sun kumppanit on jossain vaikka reissussa pitkään ja sua panettaa niin sanotusti tai sä haluat nautintoa, niin sitten sinä runkkaat siinä. Ei sun tarvi niinku odottaa, milloin se tulee kotiin, vaan sen kun runkkailet siinä. Ja, sitten, ja sit myös se, että eihän se myöskään, että vaikka välillä tekisi mieli, niin sitten voi olla, että sitä tois, tois, toinen ei halua juuri sillä hetkellä, niin sä voit silloin. Mutta sen ei tarvi olla myöskään suhteessa siihen toiseen ihmiseen aina, vaan se on nimenomaan sun oma hetki ja näin. Mutta sitten tavallaan, okei, totta kai jos pariskunta olisi tehnyt tällaisen sopimuksen, että hei, me emme saa katsoa pornoa mm -hmm. ja he on niinku sopinut sen, niin sitten se on asia erikseen. En mä tiedä, mm -hmm. mitä järkeä tällaisessa sopimuksessa on tai hyödyllistä, mutta kaikki saa tehdä, mitä heitä haluaa. Ja. Ja jos on näin sovittu, niin eihän se sitten välttämättä mm -hmm. ole ok, koska sitten rikotaan se lupaus siitä. Mm -hmm. Mutta tota, mut jos tällaisesta ei ole puhuttu mistään näin ja ja tälleen, niin totta kai siinä vaan menemään sitten. <hysä> ja, varmaan että jos toista sitten satuttaa esimerkiksi syviä mustasukkaisuuden tunteita, mm. tulee siitä, että katsoo pornoa, niin sitten on hyvä käydä keskustelua, että Kyllä. Mm. kuuluuko porno miten tähän parisuhteeseen. Kyllä ja se ja. sitten ehkä on syytä puhua muustakin kuin pelkästään siitä pornosta, Kyllä. Ja. että se on jotain epävarmuuksia ja, ja, ja. ehkä epäluottamusta siihen suhteen jatkuvuuteen. Ja toi on mm -hmm. niin kuin hyvä pointti, että pornon katselu, että toinen katsoo pornoa saattaa herättää juurikin mm -hmm. sen mustasukkaisuuden tunteen, että siinä tulee se fiilis, että okei, eikö mä riitä? Mm -hmm. hakeeko toi nyt jotain sieltä sellaista, mitä se ei saa minulta? Mutta mut tämä on just semmoinen asia, että se pitää nimenomaan keskustella auki, koska useinhan näin ei siis ole, mm -hmm. se tilanne. Ja, ja, ja tota, vaan, vaan nimenomaan muistaa, että sillä toisella, joka katsoo sitä pornaa, on oikeus katsoa sitä, oikeus siihen omaan seksuaalisuuteen ja sen laajentamiseen. Mutta silti ei sekään ole kiva, jos toinen tuntee niinku huonon muutta. Eli sitten sen mm. toisen ihmisen taas pitää käsitellä omaa itsetuntoa ja sitä mustasukkaisuuden tunnetta. Ja yhdessä pitää keskustella se, että hei, niin kun välitän sinusta, rakastan sinua, haluan siellä sinun kanssasi, mutta haluan myös runkata välillä itsekseni mm. ja katsoa näitä juttuja. Mm. Eli voidaan vetää yhteen, että keskustelu on kaiken A ja O, ja, ja tärkeintä on löytää se, mikä sopii teille. Sitten hypätään seuraavaan aiheeseen. Tota, sä Iina sanoit, että et saa katsoa just sellaista pornoa kuin haluaa. Ö, niin mä haluaisin nyt vähän tarttua tähän ja kysyä, että mitä mieltä sä oot, saako esimerkiksi sit katsoa vaikka jotain raiskauspornoa? No ensinnäkin toi, että saa katsoa ihan mitä pornoa haluaa, niin... niin öö... On taas vähän just, ei ehkä ihan noin, koska tavallaan tietenkin se pitää olla sellaista pornoa, mikä on tehty laillisesti, Kyllä, eli siinä ei ole saanut, saatu, saatu tehdä mitään rikosta. Öö, ei, ole, ei ole ok katsoa sellaista pornoa, missä oikeasti vaikka raiskattaisi joku ihminen. Se on, siinä, siinä tapahtuu silloin rikos, ja se on myös tosi epäeettistä katsoa sellaista pornoa, että se ei missään nimessä ole ok. Tai ei ole todellakaan ok kuluttaa sellaista pornoa, mihin, miss, öö, mihin ihmiset on vaikka jotenkin pakotettu, tai semmoista salakuvattua pornoa, mm. tai kostopornoa, mikä on valitettava, niin kuin tavallaan tullut niin kuin net, tänä, tänä niin kuin viime vuosien aikana sellaiseksi uudeksi ilmiöksi, että on kuvattu kotona jotain, ehkä ihan suostumuksellisestikin, mm. mutta sitten se levitetään myöhemmin, ja joku runkkaa sille. Ei mm. ole ok. Ja. Mutta sitten jos otetaan tämä niin sanottu termi raiskausporno, niin se on niin kuin tietenkin aika raflaavan kuuloneen sanapari. Mm. Öö, jos siinä siis, jos on fantasiaa, Eli kun puhut raiskausfantasia on yksi, yksi niin kuin tavallaan, ää, käsite, toki paradoksaalinen siinä mielessä, että että oikeassa raiskauksessa tehdään rikos ja, ja niin kuin kajotaan ihmisen itsemääräämisoikeuteen tosi vahvasti Kyllä. ja vakavasti. Mutta sitten taas, ä, jos puhutaan raiskausfantasiasta, niin siinä taas leikitellään sillä ajatuksella, jolloin, jolloin itse asiassa siinä se a, on niin kuin sen ihmisen itsensä käsissä ja hänellä mm. itse asiassa onkin valta siihen, mm. jolloin se on vähän... Hassu sana, koska se on mm. vähän silleen, että voiko tämä olla mahdollista, mm. mutta se on kuitenkin mahdollista, se on tosi monen fantasia. Mm. Niin sitten jos tässä pornoklipissä stimuloidaan tätä fantasiaa, eli siinä leikitellään sillä, että apua, että ää, älä nyt, niin kuin, mä en halua, halua sua, ja, aha, ja apua, nyt se tulee tuolta, ja no! niin tota ja sitten, ja sitten tämä feikki, raiskaus tapahtuu, niin jos se on leikkiä, mm. oikeassa siinä videolla leikkiä, ö, niin, ja se kiihottaa sua. Niin se on täysin ok ja fine ja hyvin yleinen, yleinen fantasia ja fetissi, ähm, mutta tota, sen pitää olla fantasia kaikilla tasoilla. Ja. Sen pitää olla ihmisen mielessä fantasia ja sen pitää olla fantasia siinä, siinä tota videolla tai ja. mikä se pornomuoto sitten onkaan, on se se peli, pelimuoto tai... tai tota, ähm, niin kuin sarjakuva tai mikä tahansa, mutta se ei saa olla oikea tilanne. Ja, voidaanko me tietää mitenkään, että, että joku porno on sit ihan aidosti oikea tilanne? No tässä tullaankin sille ylipäätään siihen tavallaan haastavaan kysymykseen pornon niin kuin eettisyydestä. Eli, eli sen takia äh, tämä ei liity vaan tähän, vaan niin kuin laajemmin siihen, että mikä on sit eettistä pornon kuluttamista. Eli, eli pitäisi niin kuin, äh, tota, päästä jyvälle siitä, että mitkä on luotettavia, vaikka sivustoja, äh, Pornotuotantoyhtiöitä, pornonäyttelijöitä, että sä voit luottaa, että näiden ihmisten tuottama materiaali on legit. Eli tavallaan sellaista, että sä voit turvallisin mielin sitä kuluttaa. Hmm. Ja se, sitä ei enää nimenomaan liity vaan tähän aiheeseen vaan laajemmin. Hmm. Mut että, mutta tota, koska se on valitettavasti semmoinen, että sitä ei aina voi siitä ihan sisällöstä nähdä. Sä et voi aistia, että hei onks tää nyt... Oikea vai tilanne. Mm -hmm. Jos nyt ajatellaan niin kun, niin kun sitä, että me ei välttämättä niin pysty tässä edes niin fiktioelokuvastakaan aina, jos me ei tiedä tästä kontekstia, niin, mm -hmm. niin tietää, että onko tämä itse asiassa vaikka dokumentista vai fiktioelokuvasta, niin, niin, niin vähän, vähän vastaava tässä, että sitä ei aina voi. Ja jälleen kerran myös se, että jos joku vaikka näyttää pornofilmiltä superraalta ja väkivaltaiselta ja kauhealta, niin se voi olla, että heillä on kaikki hyvin siinä, kaikki on sovittu, mm -hmm. homma on ihanaa. Mutta se vaan näyttäytyy siltä, että nyt tässä on varmaan joku pielessä. Mm. Ja sitten toistepäin, joku voi näyttää, jos puhutaan vaikka sit kostopornosta. Mm. Niin joku voi näyttää siinä videolla ihan niin kuin, että kaikki on hyvin. Mutta sitten jos se on laitettu kostopornona nettiin ilman lupaa, niin siinä ei todellakaan asiat ole ok. Mm. Et sen takia esimerkiksi vaikka puhutaan välillä siitä, että että tota, tai aistin usein, että jos pornoa kritisoidaan, niin kritisoidaan just tätä amerikkalaista valtavirta mainstream-pornoa. Ja sitten mm. ollaan silleen, että kuluttakaa mieluummin aitoa amatööripornoa. Itse asiassa on hyvin todennäköisempää, että se amerikkalainen valtavirtaporno on eettisemmin tuotettu kuin se amatööriporno. Se amatööripornossa on aina vaarana, että siellä on sitä kostopornoa seassa, siellä ei ole niin kuin kaikki asiat neuvoteltu niin hyvin. Koska sitten kun sä menet sinne amerikkalaiseen Hollywoodiin, Los Angelesiin, missä on niin kuin, ö, työsopimukset se käydään sek näissä seksitautitesteissä. ne ihmiset saa kunnon palkan siitä ja bla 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 ja siellä on niin kuin hyvin, hyvin tehty se setti niin se on, se on usein niin kuin eettisesti tuotettua mm. pornoa. Että, e mm. Jos löytyy merkkejä, että joku maksaa verot, niin silloin etiikka kyllä niin. ja se löytyy taustalta. Jep. Ja tämä on ehkä semmonen, mitä ei usein usein tiedä tai tule ajatelleeksi, mm. oikeasti se tavallaan se mainstream porno, mikä ehkä saattaa sitten sit toisaalta siinä mielessä olla epäettistä, että mm. siellä saattaa olla niitä vahvoja stereotypioita ja esimerkiksi mm. mistä muuta, mutta se voisi kuitenkin olla oikeasti niin kuin eettisemmin tuotettua kuin sit, sit joku. Itse tehty tota pienempi. Tämä o -o -o -o. on myös se, että mitä just sillä määritellään. Mä, mm. mä ajattelen niin, että et eettinen, eettinen porno on sitä, että se on nimenomaan eettisesti tuotettu. Mm. Sitten me voidaan olla eri mieltä siitä, että mitä se varsinainen sisältö on, koska Kyllä. se on tietysti taas ne, että, että vaikka siinä joissain, jossain määrin just ehkä lietsotaan jotain stereotypioita, niin sitten samaan aikaan, mihin mä myös suhtaudun kriittisesti, mutta sitten samaan aikaan nekin saa olla olemassa, koska mm. ne on joillekin kiihottavaa. Mm. Mun mielestä sekin on kyseenalaista se tavallaan kritisoida jonkun kiihottumisen mm -hmm. tasoa. Mm -hmm. et jos jollekin se kiihotus on sitten se niinku the most mainstream clip, jossa niinku, niinku täydelliset vartalot hässii toiseen ja mällit lentää nopuus laamalle, niin olkoon sitten niin. Mutta niinku, sitten puhutaan erikseen vaikka feministisestä pornosta, missä yleensä yritetään sit murtaa näitä stereotypioita. Eli, eli feministisessä pornossa yritetään laajentaa kehonkuvaa, sitä, että millaisia eri kehonkuvia on, ja, ja myös niitä sukupuolirooleja. Si eli siinä on enemmän vielä tämmöinen sisällöllinen missio. Ja on joitain sivustoja, jotka on erikoistunut oikeastaan niinku tosi vahvasti vaan tähän tähän niin kuin pornoon. Ei se, että se ei ole myöskään mitään sellaista, että jos puhutaan feministisestä porno. niin se ei tarkoita sitä, että se on vaikka naisille tehtyä pornoa, mm. tai että siellä on jotain viestiä, että feminismi, vaan se on vaan, niin siis vaan niin kuin, että siellä on moni, monipuolisempi kehonkuvasto ja rikotaan stereotypioita, mutta, mutta se on ehkä sitten näiden käsitteiden ero, että eettinen porno on se, liittyy siihen tuotantotapaan, ei ota kantaa välttämättä sisältöön, mm. ja sitten feministinen porno ottaa kantaa myös siihen, millaista se sisältö on. Jukka, to, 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 niin kommentti tonne chattiin. Hieno kysymys. Kyllä. Eli mitä jos tulee syyllinen olo mm. siitä, kun katsoo pornoa? No en yhtään ihmettele, jos tällainen tulee, koska siis mehän, mehän hyvin paljon, niin kun, koska me stigmatisoidaan niin kun pornoa ja koko meidän seksuaalisuutta niin ylipäätään, niin kuin tässä yhteiskunnassa ja koko maailmassa, niin, niin se ei ole mikään ihme, että tämmöinen tunne voi tulla. Varsinkin kun mua ehkä yksi ärsyttävin asia, mitä me edelleen puhutaan, on se, että joku jää kiinni runkkaamisesta mm -hmm. tai joku jää kiinni pornon katsomisesta, koska kumpikaan nimenomaan näistä ei ole mikään rikos, mistä jäädään kiinni, vaan me tyylin suuri osa on katsottu pornoa ja rukkautua ja se, siinä ei pitäisi olla mitään mm -hmm. ihmeellistä. Mutta se, se syyllisyys, niin kuin, ehkä tästä pitää muistaa, että se syyllisyys ei kumpua usein tavallaan meistä, itsestämme siis siinä mielessä, vaan se tulee niistä niinku ulkoisista oletuksista ja siitä se syyllisyys kumpuaa. Eli tavallaan mun mielestä tuossa auttaa niinku purka purkamaan tuota ajatusta se, että ymmärtää, että, että me meitä on niinku vuosikaudet ja vuosisadat ajettu siihen, että meidän kaikkien. Pitäisi tuntea syyllisyyttä mm. meidän seksuaalisuudesta ja sen eri tasoista. Kyllä. Tämä niin kuin auttaa mua henkilökohtaisesti esimerkiksi käsittelemään vaikka ulkonäköpaineita. Mm. Että jos mä oon silleen, että miksi mä en ruma, niin mä ajattelen, että Ina, muista. Sulla on lapsesta saakka toitutettu mm. joka saakelin kulmasta, että ole tällainen, ole tällainen, ole tällainen, älä ole tollainen. Sieltä ne ajatukset tulee. Mä oon No silleen, ah, mm. Että niin että et kun muistaa, mistä, mistä se syyllisyys kumpuaa, ja. niin tota, se, se usein ei kumpua niin sinusta sinänsä. Ja siinä voi hyvin tulla vaikka meille soittelemaan tai tuonne meidän chatteihin juttelemaan mm. asiasta. Että se usein auttaa, että et, et rauhassa lähtee jonkun itekseen tai jonkun toisen kanssa miettimään sitä, että mikä se syyllisyyden tunne oikein on, mistä hetkestä se nousi, mikä, mikä sen herätti ja mikä sitten oikeasti siinä taustalla, että onko se aitoa syyllisyyttä, vai onko just jotain, että sulla on opetettu, se on sanottu, että olet tällainen, älä ole tollainen. Joo, ja sitten tietenkin niin kun, ö, uskonnolliset taustat vaikuttaa hyvin paljon. Täällä esimerkiksi täällä runkkarin käsikirjassa on semmoiset niin sanotut runkkuringit, jossa eri taustaiset ihmiset keskustelee runkkauksesta. Ja siellä, täällä esimerkiksi yksi, yksi tota, ö, mies, joka tota, tausta on tosi uskonnollinen, niin, niin se, se tulee helposti myös sit vaikka sen uskonnon kautta mm. se syyllisyyden tunne. Sitten siihen tulee vielä tämmöinen eri, eri niinku aspekti siihen, että jos sä oot kasvanut sellaisessa uskonnollisessa yhteydessä, jotka esimerkiksi sanoo, että porno on syntiä, mm. niin sitten se synnin käsite mm. on aika syvällä sussa ja, ja vahvana, ja sitten sulla on niinku likainen ja syntinen olo. niin Sitä ei välttämättä ihan noin vaan lähetäkään purkamaan, kun mm. sä oot kasvanut siinä tosi pitkään. Et, Mutta siinäkin tärkeä on tiedostaa, että hei, se tulee sieltä mm. ja sen voi purkaa. Jep. Mutta myös pitää olla armollinen siinä itselleen, että se ei ole mikään välttämättä näin vaan. Mm -mm. Niin kuin vähän meditoit ja siinä selvä. Se nopeana helpotuksena Seppo mm. on ehkä, että jos katsot pornoa ja, mm. ja runkaat se pornove, niin oletko sä satuttamassa ketään sillä mm. hetkellä? Mm. Jos, jos sä et ole autistamassa ketään, se porno tai se sun masturbaatiolle, mm. niin todennäköisesti ainoa ihminen, johon se kohdistuu, on sinä itse, ja sä et todennäköisesti ole satuttamassa itseesi, vaan tuottamassa itseesi nautintoa. nautintoa kyllä. Ja nautinto on ok. Yep. nautinto tekee elämästä aika mukavaa. Joo, tosi ihanasti sanottu. Ja just se, että, että ö, jos ajattelee, että sitä ajatusta, että hei, meillä kaikilla on oikeus nautintoon mm. ja niin kuin siihen, että meistä tuntuu hyvältä. Ö, niin jos makustelee sitä tunnetta mielummin kuin sitä syyllisyyden tunnetta, niin se voi olla aika niin kuin semmoinen kaunis, jotenkin parantava. Mutta se, mut se, mut siinä pitää just aika paljon hokea kiitellään sitä, mm. että minulla on oikeus minun nautintooni, mm. koska sekin on joku semmoinen, mitä me ei että sekin pitää opetella. Me ei välttämättä mm. niin kuin ihan tajuta sitä lapsesta saakka tai nuoresta saakka. Vatsarin mm. sinistä on ok syödä, mutta mm. seksuaalinen nautinto on hyi, hyi häpeä. Niin, jep. Mm -hmm. Niin siinä on aika erikoinen tämä meidän maailma vielä tässä. tässä. Näin on. Tutta, no sitten vielä loppuun. Mä haluan hypätä vähän tuohon omnifansiin ja maksulliseen pornoon. Ö, onko se paras tapa varmistua eettisesti tuotuista pornosta? No yleisesti ottaen sanoisin näin, että että tota, mm, jos me halutaan taata niin kuin eettinen pornon tuotanto, niin kuulostaa ihan reilulta, että ne, jotka sitä pornoa tekee, eli hässii meidän puolesta tai runkkailee meidän puolesta, että me saataisiin nautintoa, että nämä ihmiset, oli sitten niitä, jotka näkyy kameran, niin kuin kameran edessä tai sitten takana muina tekijöinä, leikkaajina, mm. kuvaajina, whatever, valaisijoina, ohjaajina, että nämä ihmiset sais työstään palkan. Et eihän me suhtauduta niin kuin muuhunkaan että hei, meenpä ruokakauppaa pölli vaan kaikki ruuat sieltä, ja. tai mm, niin kuin, että tavallaan en maksa, niin kuin, Mistään mitään. Mm. Mutta valitettavasti meillä on vähän semmoinen ehkä asenne pornoa kohtaan, että sit sitä me voidaan kuluttaa ilmaiseksi. Yeah. Ja sitten samaan aikaan tosi moni on siellä, että hei siis tämä pornoteollisuus on ihan kauheata ja siis tota niin kuin tämä on ihan epäeettistä mm. ja näin. Ja sitten on silleen, että no jos sä et itse ole valmis maksaa pornosta, niin voit se mm. vaatia myöskään siltä teollisuudelta sit sen enempää. Yeah. Että tämä menee niinku kahteen suuntaan. Että meillä on yeah. ne yritykset, joiden pitää toimia eettisesti, mutta myös kuluttajien. Mm. Eli se yksi tapa varmistua jossain määrin eettisyydestä on se, että siitä maksaa. Mutta samaan aikaan meillähän on muutenkin somessa ja myös pornomaailmasta ilmaissisältöä, mikä on ihan fine kuluttaa ja se on mm. myös ihan eettistä siinä mielessä. Mutta, mutta ajattelisin näin, että, että tota, toi on yksi tavallaan simppeli keino. Ja siinä mennään vaikka OnlyFansiin sinänsä niin kuin ihan hyvään puoleen, että, että ö, siellä on niin kuin jotkut tyypit, jotka tekee hyvin todennäköisesti nimenomaan omasta suostumuksestaan pornoa ja haluaa tehdä sillä elantonsa, ja kun sä sinne kolikot kiliset, niin sä tuet suoraan sitä tyyppiä. Toki OnlyFans vetää siitä välistä, mm -hmm. mutta sen kun sitten vetäkööt. Mm -hmm. Että tavallaan se on ihan, ihan silleen hyvä, ja sä voit aika, aika, lailla taata, että jos sä vaikka seuraat sen jonkun OnlyFans-tyypin, vaikka Instagram-tiliä, ja sä näet siellä, että hei, tää on niinku tämmöinen tyyppi, ja sä saat siitä vähän lisää niin, mm -hmm. niin, sit se voi olla aika hyvä tapa varmistua siitä. Ää, mutta sit saman tämän voi tehdä niinku näille isoille tuotantoyhtiöille, että on, on sellaisia niinku, tavallaan isompia nimiä alalla ja brändejä, pornobrändejä, että ne on niin tunnettuja, että tavallaan tämä menee vähän samalla tavalla kuin muiden yritysten niinku, maineasiat. Että jos sulla on joku käsitys jonkun ruokalafkan tai vaatelafkan eettisyydestä, mm. niin sä voit tehdä sitä samaa taustatyötä näiden ä, pornosivustojen ja, ja pornotuotantoyhtiöiden niinku, kautta. Ja, ja, ja katsoa, että jos ne on legit, niin sitten varmaan se, se niinku, tota. Ja siihen, se oikeastaan kaikki tulee siihen läpinäkyvyyteen, että mitä enemmän nämä yritykset antaa tietoa itsestään, mm. niin sitä tavallaan todennäköisemmin eettisiä ne myös on. Ja paljon ne kertoo asioita näillä sivustoilla. Ja, ja just se, että sen sijaan, mä ehkä suosittelisin myös sellaiset, että sen sijaan, että sä katsot vaan ihan randomien videoita, niin, niin eti vaikka enemmän just niistä tyypeistä tavallaan mm. jotain infoa. Koska just jos sä näet, että hei, tää on joku feimi pornotähti, jolla on oma Instagram-tili, niin se on jo ehkä jonkinlainen osoitus siitä, että hän hän nauttii mm. työstään. Kyllä. Ja se, missä hän on projekteissa, niin on ehkä eettisesti tuotettua. Mutta sitten ehkä yksi mun suurin kritiikki kohdistuu näihin niin tube-sivustoihin. Mm. Eli, eli aika moni ö, kuluttaa vaikka Pornhubista tai muista tällaisista tube pornoa. Niin sä et voi ihan sieltä suoraan varmistua siitä, että se, mitä sä kulutat, on eettistä. Koska sinne voi vähän niin kuin, kuka tahansa latailla melkein mitä tahansa. Mm. Ja siellä voi joukossa sen takia olla kostopornoa tai jotain epäeettistä kamaa. Öö, niin sen, kyllä mä mieluummin kehotan, että sä vaikka tilaat jonkun vähän Netflixin kaltaisen mm. pornosaiti, mistä sä kuukausimaksua maksat, tai meet sinne OnlyFansiin, kun meet sinne tube -saitille. Mutta myös näille tube ladataan tällaisia niin kuin mainosklippejä. Mm. Eli siellä on tosi paljon niin kuin tuotantoyhtiöiden klippejä, ja sitten siinä lukee, että hei katso koko video tuolta. Mm. Niin, niin kyllä si siltä kannalta sä voit ehkä niitä katsoa ja tutustua, mutta mut silti tosi kriittisesti suhtaudun näihin, näihin tubesivustoihin, sivustoihin koska se, sieltä voi tulla vastaan, että sä vahingossa katsot jotain mm. niin epäasiallista materiaalia, et, et, valitettavasti se on vähän tuommoinen sillisalaatti toi niin kuin maailma ähm, Mutta tota, sä, sillä omalla käytökselläsi ja sillä, että sä oot vähän skarpimpi ja tutustut etukäteen asioihin, niin sä voit taata sitä omaa eettistä mm. kuluttamista yeah. Mulle se oli jotenkin hyvä ajatus just siitä, että, että me ollaan niin totuttu maksaa Netflixistä ja totta, kaikista mm. tämmöisistä niin kuin, tavallaan viihdepalveluista ja se on ihan normaalia, mutta sitten ehkä just siinä niin pornon, maksullisen pornon tilaamisessa on ehkä semmoinen pieni vielä jotenkin, just stigma siitä, että onko niin. se niin okei. Okay, ja... Kyllä, ja just tämä stigma, mitä moni miettii, että onko se legit, mitä jos mä mm. laitan mun kortin tiedot tänne sauhua, ilmaan? Mm. niin siinä on tavallaan se, että niissä legit-sivustoilla sä voit ihan turvallisen mielin tilata sen sivun ja laittaa ne, tiedot ja näin, ja ne yleensä itse asiassa nämä firmat on jotkut siis paljon parempia esimerkiksi mm -hmm. jonkun tietoturvan suhteen kuin monet muut, muut niin kuin lafkat, äh, niin kuin et, että et siinä, siinä niin kuin, totta kai aina harkintaa ihan kuin muussakin kuluttamisessa harjoittaa, mutta et ei sitäkään niin tarvitse mm -hmm. niin pelätä niin kuin sinänsä sen suhteen. Mutta just, että kun näitä pornosivustoja on niin monia, niin, niin, niin ennen kuin mitään sellaista ostopäätöstä teet, niin, niin tutustu siihen kunnolla. Yeah. Ja, sitten, ja sitten just, just niin kuin se, että, että tavallaan tämä on mun mielestä myös sisällöllisesti tärkeä muistaa. Et otetaan taas tämä Netflix tai HBO Max, mm. whatever vertaus, että jos sä ajattelet, että kaikki ö, videosisältö, vaikka fiktiivinen, sisältö, mitä maailmassa on, niin tulee vain YouTubesta. Mm. Niin sullahan jää aika paljon näkemättä laatusarjoja, Kyllä. mitä löytyy sitten HBO, Maxilta ja Netflixistä. Mm. Niin tavallaan myös, jos sun käsitys pornosta rajoittuu vaan tube-sivustoille, niin sulla mm. jää ihan mieletön määrä pornoa katsomatta. Että esimerkiksi vaikka tämmöinen aika feimi... Totta äh, alun perin ruotsalainen tuolla Espanjassa nykyisin vaikuttava Erika Last, joka on just esim. Tämmöisen feministisen pornon yksi tämmöinen iso tekijä, niin, niin sillä on niinku useampi eri alabrändi sen sivustoille, ja se on täynnä sellaista tosi upeat elokuvallist niinku elokuvallista pornoa ja mm -hmm. sairaan mm. Niinku hottiskamaa, mutta ne ei löydy sieltä Pornhubista. Mm -hmm. Sä et näe niitä sieltä. Yeah. Äh, mutta jos sä haluat sitä mässyä kamaa, niin sit mene sinne. Tai sitten tämmöinen Adult Time esimerkiksi sivusto, mikä on vähän semmoinen porno Netflix-tyyppinen. Niin siellä on niin paljon eri kamaa, mitä et löydä sieltä Pornhubista. Mm. Et, et, et siinä ehkä myös, niin jos ajatellaan, mikä voisi motivoida siihen, että sä maksat pornosta, niin on just se, että sä saat enemmän. Sä saat lisää. Sä saat niin jotain, niin kun, mitä ei löydy tuolta Jaa. niin kun, tavallaan pikkuklippimaailmasta. Ja sitten ehkä vielä pitää painottaa, että me aika paljon tässä nyt puhutaan tästä videomaailmasta, mutta mm -hmm. jälleen kerran pitää muistuttaa, että on audio, Kyllä. on sarjakuvia, on pelejä, että on muutakin. Kyllä. <hä> Joo. Ja ehkä tärkeintä on just se, että jokainen tutustuu ja löytää sen, mikä on itselleen paras. Kyllä. Niin. Mutta sitten meillä alkaa kulkaa aika pikkuhiljaa loppuun, joten, joten viimeisiin kysymyksiin. Öö, mä haluan tähän loppuun, kun ollaan paljon puhuttu tästä pornosta, niin vielä sen, että et mitä jos siellä pornos näkee jotain, mikä jää sua niin häiritsee? Öö, mitä kannattaa tehdä? Mistä saa apua? No, totta kai poikien puhelimesta saa apua, mutta siis tärkeintä on, että, että sä et jää yksin. Ne pelottavat tunteet ja, ja ahistavat tunteet, ne, ne voimistuu silloin, kun sä jäät yksin niiden kanssa. Niin toisen ihmisen kertominen on sitten vaikka, mä, mä oletan, että me, meidän lähetykset on alaikäisille, niin mä oletan, että meidän näki on alaikäinen. Niin, niin sitä ympäristöstä löytyy ihmisiä, joihin toivottavasti voi luottaa. Että se on sitten vanhemmat, se on kouluterkkari, se on... Se on vaikka lähinutaseta tai joku vastaava, että menee sen kanssa juttelemaan, että mitä on nähnyt, ja mitä ne tunteet oikeasti on ja sitä kautta sä pääset ehkä purkamaan niitä pojasta. Mm. Jos sä annat niiden olla yksin sun päässä, niin ne jää vellomaan sinne hyvin helposti pitkäksi aikaa. Voi olla, että jos ne se tosi pitkään, niin ne, ne rupeaa tulemaan uniin ja sitten unenlaatu lähtee ja kaikkea muuta. Ei, niin kuin yksin ei kannata missään nimessä jäädä. Tai sitten lähtee levittämään mm. sitä kavereille, että silloin se vaan niin. autisat kavereita sille niin samalle traumatisoivalle sisällä. Ja koska edelleen just porno on stigmatisoitu asia, jos sä oot nuori ihminen, niin se voi myös tuntua vain yksinkertaisesti mm. kiusalliselta puhua omille vanhemmille, vaikka sä kuinka heihin luottasit. Mm -hmm. Niin siksi on ehkä just tosi, tai onkin tosi hyvä, että sä voit sit soittaa johonkin poikien puhelimeen, mm. missä sä oot silleen niin kuin kuitenkin anonyymi, tai kyllä, silleen, että, kyllä. että siinä ei ole sellaista samaa niin kuin jännitystä sen asian suhteen kuin, kuin vaikka jonkun omien vanhempien kanssa. Mutta totta kai se olisi myös hienoa, että meillä olisi sellainen yhteiskunta, missä jokainen lapsi voisi omille vanhemmille mm. rennosti asiasta puhua. Mutta mut jälleen kerran taas pitää muistaa se, että jos sä, otetaan taas vaikka Suomestakin esimerkiksi, että pikkupaikkakunnalta tosi uskonnollisesti mm. yhteisöstä, ja, su, ja sä et voisi siellä sun vanhemmille tai lähipiirille tai kaverille puhua, koska sieltä voisi tulla vaikka vaan sitä syyllistämistä lisää, mm, niin sitten totta kai siinä niin on Hyvä myös jokaisen vähän miettiä sitä, että mistä se paras apu voisi tulla. Ja siinä mm. mielessä aina tämmöinen puhelin on, niinku on, on tosi hyvä vaihtoehto. On on. Ja siis se, että et, tota, niin, viedään nyt siitäkin sitä ajatusta pois, että se ei ole asia, mistä kukaan soittaa poliisille. Jep. Siitä ei tehdä lastensuojeluilmoitusta, siitä ei tule mitään kakkaa niskaan. Jep. Vaan se on ihan sitä, että älä jää yksin sen kanssa. Se on Kyllä. parempi puhua asia pois. Ja niin kauan puhua sitä, että se ei enää ahdistaa pelota. Että siinä ei ole itse tehnyt mitään väärää, vaan siinä vaan nyt on käynyt oikeasti huono mäihä mm. pahimmillaan. Joo, kyllä. Just näin. Hyvä. Eli apuan saatavilla sitä saa ja pitää, pitää kysyä, jos siltä tuntuu. Ehdottomasti. Öö, loppuun vielä. ina kerro vähän, että, että mitä jos näitut kiinnostaa lisää, niin mistä saa tietoa esimerkiksi tästä sun kirjasta? Joo, no tää kirja on niinku äärimmäisen hyvä siksi, että, että tota kaikki, mitä me ollaan tässä juteltu, niin täältä löytyy vielä syvemmin. Et täällä, ja täällä on paljon sellaista, mitä me ei edes tästä ehditty jutella. Että tässä nimenomaan merkittävä osa tästä kirjasta käsittelee nimenomaan tätä pornolukutaitoa. Ja täällä, on, täällä mennään tosi syvälle siihen pornon tekemiseen, että mitä sieltä löytyy erilaisia tarinoita. Ja sitten öö, niin kuin myös niin kuin ihan konkreettisiin katseluvinkkeihin ja semmoisiin. Ja sitten totta kai tässä kirjassa laajemmin myös seksuaalisuutta. Mm. ja täällä on ne runkkuringit, eli täällä on eri taustasta ihmiset keskustelee runkkaamisesta. Ja sitten tässä puhutaan myös niinku seksuaalisuuden, sukupuolen, kehon moninaisuudesta. aika hyvä tämmöinen tietopaketti. Ja mä myös tiedän, että itsekin kun on vähän kärsimätön välillä, niin en jaksa välttämättä lukea mm. niinku kokonaista kirjaa kerralla. Niin tämä on, on tarkoituksella tehty myös niin, että sä voit lukea tämän osissa. Tai aloittaa tämän vähän niin sekalaisesti, että sä voit hypätä täältä johonkin eri kohtaan, lukea siitä kappaleen, että tämä ei ole niinku raskas lukee. Mm, ja tähän on myös äänikirjana, mm. että jos haluaa niinku, äänikirjana lukea. Ja sitten tosiaan se myös se tota, podcast, joka on tästä vähän eri versio, ei runkkarin käsikirja, vaan runkkarin ystäväkirja, se löytyy tuolta suplasta. Ja tota, sitten se Ina Sydän porno on tietenkin niinku, äärimmäisen hyvä, hyvä niinku, sukellus. Se on tuolla mtv katsomosta löytyy. Ja, ja, siellä siis mennään ihan niin kuin, mä menen siellä siis näihin tota, porno, duunareiden kaa ympäri maailmaa, että se eka jakso on tuolta Los Angelesista, eli sieltä pornokapitaalista, mutta sitten siellä käydään myös Japanissa ja, tosiaan New Yorkissa ja jopa, niin Brasiliassa ja Etelä-Amerikassa myös Suomessa, mutta että se on myös tosi hyvä katsaus siihen. Tota, et niin, mä taisin, että mullahan kaikki. Videomuotoinen, kirjoitettu ja ääni. Et siitä vaan valitsemaan vähän niin kuin pornossakin, Tota, niin kuin. <laughs> Joo. Hei, mahtavaa. Hei, kiitos paljon kaikille liven seuraajille. Kiitos hyvistä viesteistä, että sinne tuli loppuun vielä. Hei, tota, Iinalle. Kiitokset ja tota, mahtavaa. tsempit. Kiitos näistä. Kiitos kaikille katsojille. Kiitos Ina. Kiitos äh, Mikko. Kiitos kaikki muut. Kiitos Evert. Kiitos. <laughs> äh, loistavaa. Muistan, että pornosta saa ja pitää puhua. Muistakaa. Muistakaa muistakaa rakasta omaa genitaalia, mikä se sitten olikaan. Noista Hei, ensi kertaa, kiitos tästä. Moikka! <coughs> Moikka. <coughs> tässä moro! Toivottavasti tykkäsit uudesta poikasta jaksosta. Heitä alle kommentteihin ajatuksia ja kysymyksiä. Palautetta meille, mitä voidaan tehdä vielä paremmin. Palaillaan ensi jaksossa. Moro!